Morjesta. Jatketaan LED-polttimo-testejä. Viimeksi meillä oli Philipsin 3551 polttimo-testissä, mikä on valoteholtaan paras Philipsin normi wattimääräinen polttimo. Ja tämä sitten on huomattavasti tehokkaampi 3590 on tämän mallimerkintä. Tämä on Philipsin kaikista tehokkain LED-polttimo. Ja se aikaisempi testi oli sillä tehokkaimmalla normitehoisella polttimolla tai valoteholtaan tehokkaimmalla normitehoinen polttimo. Tämä on siis 90 wattin tämä jo, että tämä on huomattavastikin tehokkaampi sitten jo. Saa nähdä, onko tämä mistään kotosi. Tässä näkyy se aikaisemman testin 3551 ja tuossa on se polttimo. Tässä meillä on tämä uusi 3590. Ja nämä on tosiaan pelkästään Aasian markkinoille, ei ole Euroopassa ollenkaan myynnissä. Kai nämä on liian tehokkaita nämä sitten tai jotain semmoista muuta vastaavaa. Ei mene jostain testeistä ilmeisesti läpi. Joo, eli nämä on siis 180 wattia pari, eli 90 wattia per polttimo. Nämä oli merkattu 50 wattia per polttimo, mutta oikeastihan se on enemmän, koska no nämä varmaan kuluttaa täällä nämä tuulettimet ja sun muut, mitä tässä nyt onkaan, niin kuluttaa sitten enemmän, että se on se valoteho varmaan se 50 wattia, mitä tuo nyt tarkoittaa. Mehän mitattiin se kulutus, niin se oli joku 57 wattia tai jotakin semmoista. Joo. Ja tää tuntuu ainakin painavammalta tää paketti heti, kun vertaisi mitä tää paino. Että no, tämähän voi olla hyvääkin. Nämä toiset puolet. Tää näkyy niitä speksejä paremmin, niin mitä eroa näillä sitten on. Eli 6500K, 6500K. Mitäs muuta täällä on? Mikä tässä on valoteho? 4500 lumenia on tässä. Ja tässä tehokkaammassa 15 000 lumenia pari. Mitäs ihmettä? Stable state 170 wattia 14 000 lumenia. Eli 7000 lumenia per polttimo. Huhhuh. Melkoista. 7000. Eli tämä pitäisi olla ihan huomattavastikin tehokkaampi näköjään. Tuohon tämä wattimäärätäkin huomattavasti tehokkaampi sitten. Joo, eiköhän avata ja katsota, miltä tuo näyttää tuo uusi polttimo ja vertaan siihen vanhaan polttimoon. Ongelmanahan tässä on se, koska tämä on jo niin tehokas, niin miten se toimii sitten niillä alkuperäisillä johotuksilla, eikä onko ne tarpeeksi järeet sitten. Että siellä tulee jännitehäviötä sun muuta enemmän sitten näillä polttimoilla, mutta ledithän ei oikeastaan välitä, tai niille ei merkkaa niin se jännitehäviö, mitä halogeenillä, että vaikka siellä olisikin jonkun verran sitä hävikkiä, niin se ei ole mikään maailman kaatava juttu. Tuleeko se täältä? Sieltähän se tuli. Dodi! Mielenkiintoista. Tämähän näyttää jo aika hyvältä. Täällä on taas tämä mielenkiintoinen avaussysteemi tuolta auki ja sitten varmaan nämä lähtee nuo sivut. Joo, ja nyt saa näitä varmaan nipättyä. Täällä on vissiin. No joo. Mitäs eroa näillä on? Onko näillä mitään eroa, mutta kuin tuo väri? No on tää vähän niinku järeemmä oloinen tämä. Siis tämä on ainakin. Siis tämä setti on huomattavasti niinku painavampi ainakin. Kun vertaa tähän. Tämä on tosi köykäinen kyllä tämä näin. Joo, eli tämä ero näiden polttimoiden välillä. Tää on aika pieni.
Eli no, tämä on jonkun verran pienempi ja kevyempi tämä 50 wattinen 3551, kun vertaa tähän 3590. Mutta ei ole mitenkään niinku järkyttävää eroa. Joo, tässä nyt nähdään, että eipä näillä ole kyllä hirveästi eroa. Tää on vähän rajumman oloinen tämä näin, kun vertaa tähän. Siis tämä on aika kevyt kyllä, kun vertaa tähän. Tai tämäkään painavaa, kun vertaa siihen Pevinseen, niin nämä on molemmat niinku ilmaa. Se Pevinse oikeasti on raskas. Joo. Joo, ei kai sinne auta mikään muu kuin mennä testaa, että miten tehokas tää nyt eka on. Tai katsotaan minkä verran tää imee watteja ja sitten mennään lyömään autoa. Totuuden hetki. Se on sillä kytkettynä ja no, lyödään vähän tenhua. Hyi! Siis tuo on aivan älyttömän kirkas. Ei puhettakaan, tuohon voisi katsoa edes. Joo, semmoista lähes 100 wattia se imosee 14 voltilla. Että kun mä en näe yhtään mitään. 12 voltilla. No joo, eipä juuri ole eroa. 98 wattia. Siis tuo on aivan tajuttoman kirkas. Tuohon ei voi katsoa niinku silmällä ollenkaan. Se on se on niin järeä kyllä tuo. Hyi että. Ja siis tämä kuiveneekin jo. Siis tuo kuumeneekin jo niinku ihan hetkessä. Se on ihan kuuma tämä. Mitä ihmettä. Joo. Kokeillaan nyt tosta vielä tuo toinen. Miltä se näytti, jos ette muista. Tai jos ette ole kattonut viime videota. Niin. Joo, tämä ei ole lähelläkään niin kirkas. On tämä ei kirkas, mutta ei lähelläkään noin kirkas ole. 59 wattia. Joo. Semmosta. Joo, voin sanoa, että nämä on kyllä niinku... Nämä on kyllä melkoiset. Siis tää on vieläkin tää polttimo lämpöinen. Joo. Melkoiset. Dodi, nyt olisi ledit paikallaan. Ja tänne kuskin puolelle tuli ne uudet 3590 Philipsit. Eikä noin nää Gunmetal Great. Sitten nämä 3551 oli nämä mustat. Nämä tehottomammat, mikä laitettiin viime videossa. Niin lähdetään testaamaan, kun tulee vähän viimeempää, että miltä nämä näyttää. Mut joo, olisi voinut olla vähän järkevämpääkin tekemistä, kun 15 asteen pakkasessa pistää polttimoita tommoseen minimaiseen väliin. Joo. No, kivaa hommaa oli. No, ja sormet aivan jäässä. Noin niin kuin varmaan näkeekin, niin aivan jäässä. Mut joo, jatketaan kohta. No niin, katsotaan sitä valoja nyt. Eli tässä vasemmalla puolella, eli tässä kuskin puolella on ne 3590 ja oikealla on se 3551. Ja en tiedä näkeekö tästä nyt yhtään, mutta sen oikeamman puolemmaisen polttimon sitä valorajaa ei näy käytännössä ollenkaan. Et se on niinku aivan tää dominoi niin pahasti tämä vasemman puolen valo nyt. Että sitä ei kerta kaikkiaan vaan näy. Näillä pitkillä on tosiaan se lisäpitkä taas käytössä, niin näitä ei kannata hirveästi siinä mielessä tutkailla, kun se on tehokkaampi kuin se lisäpitkä, kun vertaa noihin mun pitkiin polttimoihin. Mut joo, vaikuttaa kyllä tosi tehokkailta nää 3590.
Olisi lenkki heitetty. Onko vähän niitä lämpötiloja? No joo, eli kuten arvata saattaa, niin nää lämpiää pikkasen enemmän. Nää 90 wattin tai tuottaa enemmän lämpöä. Ja se nyt on ihan arvattavissa, mutta kun on näin 10 pakkasta, niin en mä usko, että nää pysyy sulana kumminkaan. Siis tää pitkä, tää on sen verran lämpönen, että tää lämmittää kättä. Mutta tämä on niinku kädenlämpönen, jos sitäkään. Tämä lyhkänen. Sitten jos täältä kokeillaan, niin tämä on vähän viileempi, tää pitkä. Ja tämä on siis aivan viileä tämä lyhkänen täällä. Eli se 50 wattia ei ainakaan, niinku 50 wattin ledi, se ei riitä ainakaan niinku sulattamaan lumesta umpiota. Mut tää 90 wattia, tää voi jo sulattaakin ehkä sen. Ainakin tää pitkä, tämä varmasti olisi sulana, tämä pitkä. No lyhyestä en osaa sanoa, että tää on siinä ja siinä. Mut tämä ei kyllä varmastikaan sula tämä. Tää on niinku ihan kylmä tämä. Joo. Eli se nyt on hyvä puoli näillä Philipsin tehokkaimmilla ledeillä. Että se tosiaan pidää umpiota paremmin sulana. Joo, ja sitten lopputulosten kimppu, eli kumpi näistä on parempi? No, mä itse sanoisin, että 90 wattia on tietenkin tehokkaampi valoteholtaan kuin 50 wattia. Se nyt on ihan 100 varma juttu. Eli jos ei ole virrankulutuksella väliä, niin ehdottomasti tuo 90 wattin, koska näille luvataan yhtä pitkä käyttöaika tai käyttöikä, ja se oli näillä niin kuin 1500 tuntia, ja se on aika niin kuin hyvin omasta mielestä. Mun käytös kestää useamman vuoden. Eli siinä mielessä 90 wattia on parempi, mutta jos on virrankulutuksen kannalta, jos miettii, niin tuo 50 wattia riittää kyllä niin kuin suurimmalle osalle ihmisistä aivan varmasti. Ja mitä mä nyt huomasin, niin tällä 3590, eli tää tehokkaammalla, on aika no tästäkin mä näen sen koko ajan. Tästä nyt näkee tuon hotspoti, eli se on niinku tossa kohtaa tosi kirkas kohta, mikä tästä toesta niinku puuttuu. Se on niinku aika isolla alueella täällä on se niinku kaksi tehokkain alue, mutta täällä se on tosi pienellä alueella. Mut tuo on aika tärkeä justiin tuo alue tossa, mutta silti tuo projektori umpio ei varmastikaan ole optimainen enää näin tehokkaalle polttimolle. Ja on aika tommonen niin kuin pieni tuo hotspotti tavallaan, minkä tää tekee tämän näin. Eli tuo ei ole ehkä ihan optimainen tuo mun umpio tuolla niin kuin lyhkäselle. Eli tuo projektori umpio ei ole vaan niin kuin optimainen tälle polttimolle enää näin tehokkaalle. Mutta tuolle 50 wattiselle 3551 se on aivan riittävä. Ja no, tästä päästäänkin siihen, että pitäisikö tonne pistää jokut V-projektorit, missä olisi lyhyet ja pitkät samassa. LEDit jokut. Olisiko kiinnostusta nähdä semmoista videota? Jos mä tonne semmoset askartelisin. Se olisi niinku seuraava vaihtoehto sitten se. Mä pistän näistä molemmista linkit tonne video alle descriptioniin, jos haluatte tämmösiä testata. Ja pistäkää kommenttia, jos haluatte nähdä niistä LED-projektoreista videota. Jees, mutta eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!